Alright, aletaan tekemään taas uutta videoa Drifterin Bemari rakentamisessa. Tällä kertaa yritetään vähän panostaa tuohon ulkonäköön. Jo aiemmin sieltä Kotkasta yhdellä reissulla sain nämä lokarit. Ne on tämmöiset jännän väriset, joku tällainen ruskehtava viininpunainen sävy siinä. Ja mä en ajatellut tähän nyt mitään isompia pohjia tehdä, mutta ehkä voitaisiin. Mulla olisi tässä hiomapaperina, jos tämmöstä voisi kuivana karhentaa 400 sitä, olisi mulla kyllä sitä vesihiontaakin, en tiedä kumpi on parempi. Ja sitten sitä mattamustaa väriä, mikä jäi siitä turvakaarien maalaamisesta. Sitä on ihan tippa, mutta se voisi tohon riittää, kun siihen kuvetteet ja ohenteet laittaa, niin se saattaisi nippanappa tuohon riittää. Ja ei yritetäkään nyt välttämättä mitään hopeasävyä löytää sieltä. Se voisi toimia ihan ok, että ne olisi sitten mattamustia. Myös puskuri olisi mustana. Niin katsotaan sitten miltä se lopputulos näyttää. Jes. Ruvetaan vähän hiomaan ja sitten maalailemaan. No niin, on varmaan hätäisimmät pohjatyöt, mitä ikinä on tehnyt. Kirjaimellisesti 5 minuuttia. Siinä ne roikkuu. Toivotaan, että maali riittää. No niin, siinä lopputulos. Jälkihän on karmea. Se on niinku harmi silleen, että se paikkapaikoin tossa, kun mä sain sen ruiskun säädettyä viimein, niin se on niinku paikkapaikoin hyvä, kun olisi alusta asti ollut se. Ja ihan vähän enemmän sitä maalia, eli sekin tossa loppu kesken. Mutta mä pääsin, että sitä nyt sen verran riitti, että ne on molemmat lokarit nyt mustia. Parit aiemmat ratapäivät on selvitty ihan todella hyvin, eli ei oikeastaan mitään tarvinnut paljon tehdä muuta kuin ajaa vaan. Nyt täytyisi katsoa noin pyörän kulmat kuntoon. Siitä onkin jo aika monta videoa oikeastaan sitä lankavirityksestä, miten mä sen teen, niin en nyt sitä viitti tähän ehkä kuvata suoraan, mutta katsotaan. Jonkin verran mä huomasin, että jotain näissä pyörän kulmissa on niin kuin tapahtunut, jos tuosta katsoo, niin näyttäisi, että tää rengas on niin kuin vähän osoittaa ulospäin. Ohjaus on aika keskellä. Samatin tämä, että molemmat renkaat näyttäisi vähän, että semmoinen aika reipas haritus tullut tohon ja ihan noin paljon se ei pitäisi olla. Nostetaan tällä kertaa sillä tavalla tuo auto tuohon renkaiden päälle ja yritetään sitä kautta selvitellä, että mitä siellä olisi voinut tapahtua. Sen verran tuli jo tutkittua, että mikään ei varsinaisesti ole rikki täällä eikä vääntynyt. Ainakaan silmiin nähden vääntynyt. Ja en tiedä, jotenkin semmoinen mielikuva tässä nyt vaan on, että haritusta on vähän liikaa. Se pitää katsoa. Taakse mä ajattelin laittaa vähän negatiivista kamperia, vaikka ne tavallaan niin kun ehkä suosittelee ajamaan nollakamperilla, mutta musta tuntuu, että uudetkin hyvätkin renkaat menee ekana sillä tavalla, että se tää ulkosyrjä, niin sitten lähtee tällainen naru purkaantuu ja muuten olisi vielä ihan hyvin pintaa tuolla. Sitäkin voisi varmaan ehkäistä jonkin verran laittamalla esimerkiksi se alkuperäinen kallistuksen vaikka ja tanko sinne taakse.
Mutta mä en sitä nyt tässä vaiheessa saa sinne, kun tuli silloin kun poltin niitä puslia pois tuossa pihalla, niin hakattuu jotenkin ajalle se kiinnityssysteemi, eli se pitäisi katsoa sitten uusiksi. Tietysti tuolla alustan säädöllä, eli jotain jäykkyyssäätöä siihen voitaisiin tehdä ja ehkä saada sitä paremmaksi. Mutta laitetaan tässä vaiheessa vaan vaikka asteen verran negatiivista kamperia ja toivotaan, että se on sillä hyvä. Homma jatkuu takaisin taas talleilla. Tässä kerkesi kuluu pari viikkoa melkein välissä. Tuli sairastettua korona siinä ja nyt vähitellen tässä taas niin kuin ollaan elävien kirjoissa. Pyörän kulmat sain säädettyä, eli ne nyt on tuossa kunnossa, ei siitä sen enempää. Nyt kun ei sinne radalle tullut sit lähettyä ja seuraavan kerran, nyt on juhannusviikko ja seuraavan kerran on varmaan mahdollisuus heinäkuun puolessa välissä. Eli siihen on aika paljon aikaa taas ennen kuin seuraavan kerran päästään radalle, niin tässä vähän aikaa tehdä kaikkea muutakin, niin on tää joku tällainen M-luukki, puskuri, joka jostakin tarttuu matkaa sieltä Kotkasta, niin kokeillaan nyt vaikka seuraavaksi sitä löytää tuohon paikalle. No katsotaan minkälainen sovitus siitä nyt saadaan, en tiedä. Se nyt tossa vielä on tietenkään se rauta irrottaa tuolta. Nämä loksutkin, tääkin on vähän saanut siipeensä, niin kai se nyt siihen periaatteessa sopii. Sen pitäisi ainakin sopia ilman niitä M3 leveämpiä lokareita. Varmaan se saadaan ihan tarpeeksi hyvin. Puskuri ja lokarit nyt jotenkuten siihen meni paikalleen. En tiedä, nämä lokaritkin varmaan oli ehkä jotain aftermarket-kamaa. Ei ihan täydellinen sovite, mutta tämä puskuri on kyllä, tästä tuli huono. Se on siinä paikallaan. Mä tein varmaan sen virheen, että mä puristin ton puskurin sen raudan muotoiseksi tänne ja laitoin sen sitten vaan ruuveilla siihen kiinni. Se varmaan ei ole ihan niin tarkoitus laittaa, eli täytyy vielä avata ja tää ei niinku edes millään säädöillä, niin tätä ei pysty tästä kyllä korjaamaan ja se on aika samanlainen molemmin puolin. Joo. Eli noi auki, sen täytyy päästä ulospäin tosta ja vaikka kyseessä on tällainen höntsäralliauto, niin ei sitä voi noin törkeäksi jättää. Nyt alkaa sopimaan jo vähän paremmin nämä kaaret. Suosittelen kyllä ottamaan nuo valoumpiot pois aina kun tällaista puskurihommaa tekee. Tähän pääsee nyt kaikkiin säätöihin hyvin käsiksi. Joo, mulla alun perin oli kiinnitettynä siis näistä reiistä noihin, laitoin jo tuommoiset niittimuttarit siihen. Ja pitää nyt katsoa, onko se tossa sen oikea paikka. Ja sitten kun valoumpio laittaa takaisin, niin no kokeillaan laittaa se, ettei jää, tämä tuskin täältä pitäisi jäädä mitenkään näkyviin. Eli suurin piirtein tohon kohtaan ja sitten tämä lippa peittäisi ton lopun, eli joo, kyllä se siihen tehdään uudet reijät tonne ja laitetaan uudet niittimuttarit ja saadaan toi kohdalleen. Se on nyt kiinni siinä. En tiedä miten tää kuuluisi oikeastaan tähän laittaa, mutta mä laitoin sen nyt tämmöisellä ruuveilla ja sattui tällaisia hienoja uppokantaprikkojakin olemaan siihen. Joo,
Nyt kokeillaan, toivottavasti näin on nyt teessä, ettei valoumpiot mene paikalleen. Jonkin verranhan se on niin kuin kallistaa eteenpäin tää puskuri, eli tää kiinnitys, se on pelkästään tästä ylhäältä, niin ei välttämättä ole ihan hyvä. Ehkä se tuolta alhaaltakin täytyy kiinnittää ja asemoida sillä tavalla, että se välykset on kunnossa. Joo, ennen kuin laitetaan umpio paikalle, niin tässä nyt onkin kätevä paikka vaihtaa tää ohjaustehostimen letku, mikä tuli hankittua jo. Pitää olla parasta poistaa ensin mahdollisimman paljon estettä täältä. Muutenhan se on kaikki tuossa laturin sisällä. Puskuri näyttäisi nyt siltä ja loksut on paikallaan. Nämä maalasin sprayillä. Tää ei nyt oikein tähän ihan kunnolla istu. Mä en ymmärrä, miten se on niin vaikeasti toikin kiinnitys tuohon yritetty. Tää toinen meni ihan hyvin, mutta no kunhan pysyy jotenkuten. Sitten mä huomasin vielä joltakin Tube-videolta, että näissä PC Racingin näissä camper-säätöjutuissa tämän sisemmän ruuvin pystyy siirtämään tuohon viereen, eli sieltä löytyy toinen paikka, millä se voi kiristää. Kun mä tuossa aiemmin sitä voivottelin, että säätövara loppuu tuosta kesken, kun tää tulee tuossa vastaan, mutta mä luulen, että mä vielä kertaalleen säädän camperia nyt enemmän tohon. Se varmaan joku 4 astetta negatiivista olisi nyt ihan hyvä. Niin se tietyissä mutkissa niin tuntuu, että tää renkaan ulkosyrjä, se on niinku tän varassa pyörii ja toi kuluu tosta tosi jyrkästi, että se niinku tarvis vähän enemmän. No eihän se tää puskuri sovikaan. Siellä on nämä sivukiinnitykset tällaisia, kun taas tässä vanhassa on tällainen. Kaikenlaista turhaa tulee hankittua aina, mikä sitten kuitenkaan sovi. No pienen tuumailun jälkeen, niin kyllähän se sinne nyt jotenkin vaan runnotaan, tää puskuri. Niin vaihdetaan sinne nämä sisusosat tohon ja kyllä se näyttäisi sopivan, eli tosta varmaan vaan muutaman paikkaan reikiä ja panduuteilla kiinni. Voisihan sen tuohon liimatakin jotenkin, niin kuin se alun perin ollutkin, mutta panduutti on ihan hyvä. Sellainen siinä on. Näyttää vähän tossa jotenkin oudolta, mutta kyllä se siihen täydellisesti istuu. Tälle pakoputkeen muutenkin sille on pitänyt tehdä vähän paremmat kannatukset tohon. Sen verran laiska olin, etten jaksa tätä putkistoa alkaa nyt suuntaamaan. Se pitäisi avata hitsaukset ja suunnata vähän uudella tapaa, koska se oli liian ylhäällä. Sitten vaan leikkasin tosta palan pois. Nyt se pitäisi kunnolla ripustaa toi
pakoputkikin ja tilasin etukäteen alkuperäisen kiinnitys tämän palikan. Näitä on nyt molemmilla puolilla tuolla yksi ja ajatus oli, että mä paan siitä kierretangon niin kuin läpi. Eli taivutan sen niin kuin ton putken alta ja päihin vaikka M10 lukkomutterit ja hitsaan sen siihen putkeen kiinni, niin luulen, että se olisi aika hyvä. Sen pystyy irrottaa sitten suht helposti sieltä. Tällainen viritys siitä nyt tuli. Tää osuus siitä niin kuin se vanha on hajonnut, mutta tuon tosta hitsaan vaan tuohon putkeen kiinni. En tiedä, en ehkä näin jalkas nyt tekemään jälkikäteen ajatellen. Ei se ikinä onnistu ihan niin kuin sitä ajattelisi. Valmista tuli. Sitten joku seuraava homma. Ennen kuin pudotetaan auto tuosta alas, niin pyöräytetäänpä uudet trianglet tästä päälle. Mä kuulin joltakin, että nämä on näistä halvoista renkaista. Näillä olisi hyvä kestävyys. Niin nämä oli siis 21545. Niin laitetaan nämä näille vanteille. Ja sitten tietysti niitä romurenkaita lisäksi mukaan. Taas olisi tykkimäkipäivä. Saa nähdä tuleeko sadekelihommat vai sitten vedetäänkö kuivalla radalla. Tää uusi puskuri vähän hankaloittaa tätä lastaamista. Se jo veti aikamoiset skraadut tonne alas ja en tiedä, olisiko se pitänyt ehkä laittaa vähän paremmin kiinnikin kuin vaan näillä 4 ruuvilla. Täytyy toivoa, että se pysyy tossa. Otin mä vähän välineitä mukaan, että se saadaan kiinnitettyä paikan päällekin paremmin. Mut joo, lähdetään Kouvolaan päin taas ajelee ja siellä meillä on ajoaikaa taas aika hyvin nyt. Sinne kannattaa soittaa aina etukäteen, niin kuulemma portit saatiin auki. Saadaan auki jo tuossa ehkä 2 aikaa. Normaalisti 5 aukeaa vasta se ajoaika. Joo. Näyttäisi taas kerran aika tyhjältä. Kello on vasta 2, eli tää ei periaatteessa vielä ole ihan auennut, mutta sain luvan tulla. Käydään kattoo tornissa, onko siellä ketään paikalla. Jos meillä tällä kertaa oma vesilätäkkökin. Vähän on pienenlainen, mutta ehkä me hyödynnetään. Niin, käydään kattoo, onko tornissa ketään paikalla, että saadaan tuon jäsenmaksu ja nimet listaa. Ei ollut ketään paikalla, mutta maksut on maksettu ja nimet on listassa. Kieltämättä turvallisuuden kannalta olisi ihan hyvä, että täällä olisi aina joku valvomassa tätä touhua. Ja tietenkin jos auto jää radan varteen, niin sitten toi hinaaminenkin on vähän ahteellista. Tässä on joku mukana aina. Ruvetaan purkaa autoa tosta alas nyt. No niin, tavoitteena olisi, että puskuri ei jää tohon ramppeihin kiinni, niin toivottavasti noin 2-4 tuossa nyt auttaa. Katsotaan kuinka käy. Pahimmassa tapauksessa repäisee tämän koko puskurin tosta irti. Hyvin sujuu. Lyödään pressut tohon väliin ja tehdään varikko kuntoon. Okei, ekat kierrokset vedetty ja heti näyttää siltä, että tää ulkosyrjä lähtee taas kulumaan vähän reilummin. Voidaan katsoa noita rengaspaineita, mutta mä ajattelin tässä vaiheessa lyödä
Anna asteen verran lisää negatiivista kamperia tohon ja toivotaan, että se vähän auttaisi asiaa.
puoli astetta otin kamperia takaisinpäin ja näillä renkailla näyttää, että semmonen yhden kiekan tossa varmaan pystyy vielä vetämään ja sen jälkeen todennäköisesti ne loppuu. En ole ihan tarkkaan laskenut montako kierrosta näillä on veety, mutta varmaan semmonen 10. Tässä olisi kyllä hyvät vinkit otetaan vastaan, että miten näitä renkaita saisi vähän kestää pidempään. Mä on 2 kierrosta putkeen niin kuin maksimissaan ja aina jäähyttelykierrosta ja vähän kuralätäkköäkin tuossa käytiin jäähdyttelyyn ja yritin näitä säätöjä ja paineet on aika suhteellisen alhaisena pitänyt, ettei mitään aivan mahdottomia. Mut joo, ei se kyllä ne lähtee vaan. Nää oli siis, mitkäs nää nyt olikaan? Mitä tuossa renkaan kyljessä lukee? Mikä se oli? Sportex. Siis nyt ei Trianglet. Joo. Se on Trianglet. Tässä on nyt 4 tuntia vedetty ja vielä olisi pari renkaat tuossa ajettavana. Täytyy aina vuorotella noitten crossiäijien kanssa. No, otetaan uudet renkaat. Tai uudet ja uudet vanhat. Mennään vetämään muutama kierros. Alkaa riittää tältä illalta. Yhdet parit renkaita vielä jäi ajamatta. Joo. Hyvä auto kyytiin ja lähdetään. Joo, olipa taas kerran hyvä päivä. Ja todennäköisesti vielä parin päivässä täytyy ottaa uusiksi. Nyt on tiistai eli torstaina. Voisi tulla uudelleen, pitää etsiä vaan renkaita lisää. Tähän videoon tuli nyt vähän monenlaista, mutta
Mutta joo, kiitos ja seuraavaan kertaan.